Ja se on jälleen oikein iso lämmin terska teille kaikille, mä olen TOV ja tervetuloa takaisin Skyrim Let's Playn pariin. Tällä kerralla me aloitetaan semmonen pikkunen jännä juttu nimeltä Noitajahti. Käydään vetämässä Hagraven ja Turpan. Mä todennäköisesti en jaksa niitä kaikkia teurastaa. Se on vaan niinku, ei niillä tee mitään. Ei niistä saisi mitään bonusta. Se on vaan niinku yksinkertaisesti vaan, että niistä ei saa bonusta. Sä yhden niistä tapaat ja se on käytännössä jo siinä. Joten tehdään se. Eli Skyrim Let's Play jatkuu. Sitä tahtia, mitä me tässä nyt päästään menemään ja... Vittu, me joudutaan kävellä sinne. Otetaan tosta toi. Skyrim Let's Play jatkuu tästä pikkuhiljaa. Saadaan Companions Questline loppuun. Sillä minimaalisella vauhilla, mutta jotain kuitenkin. Jos mä nyt vaan saisin niin kuin pelattua tätä ilman semmosia inhattavia kaatumisia, niin tähän olisi jo käytännössä läpi jo, ainakin tämä questline. Ei kyllä peli ei olisi vielä läpi, mutta... Mutta jotain progressia kuitenkin oltais tehty. Mä oon tässä nyt viime aikoina miettinyt, että mitä mä alan sitten tässä Skyrimin jälkeen duunaileen, koska touhou maratoni ei ole lähdössä mihinkään pitkään aikaan, se jatkuu ja jatkuu vielä. Pitkän. Kuulinko minä rääkkönin? En kuullut rääkköniä, taisin kuulla vain omiani. Mutta siis, että mitä mä alan tekemään sitten tämän Skyrimin jälkeen tälle Skyrimin paikalle. No ihan niinku ilmiselvä asia on se, että Dark Souls. Terve. Dark Souls jatkuu. Se on niinku... Sanoit, että täällä kaatu nyt. No ei sentään. Mä säikähin. Mä säikähin ihan oikeesti. Mutta siis Dark Souls tullaan jatkamaan. Toivottavasti päästään loppuunkin asti siinä, koska se ei oo... Haha, it is the champion of Namira. I was just about to eat. Here, you should have the first bite. En mä kyllä oikein ihan niinku... Nyt ei oo kyllä ihan nälkä. Kokeillaan, päästäisikö me tästä ylöspäin. Vuorikiipeilyä parhaimmillaan. Nyt mennä siitä. Noin. Just näin. Eli siis, että mitä mä teen sitten Skyrim Let's Playn jälkeen on se Dark Souls. Sen jälkeen mä oon miettinyt että pelejä. Tää Mass Effect, se nyt on ollut ja mennyt, se ei erittäin suurella todennäköisyydellä se ei tule ikinä jatkumaan. Mä en vaan, se ei vaan koskaan iskenyt muuhun se peli. Se on vaan, se oli vaan meh. Se ei ollut vaan mukava. Mikäs täällä on? Arkku. Josta löytyy. Timangi, kultaa. Se on hyvä luutti, jos ei olisi jo 80, ei kun mikä leveli, 83 levelinen. Niinku muu, sillä niinku, jos se olisi noin korkea leveli, niin siinä olisi aika hyvä luutti olisi. Mennään siitä pää mukaan ja... Röllit, hiljaa. Mä lähden, moi. Mä en sua jakse oottaa, sä oot liian hidas. Mutta ei siis, että niin... Se Mass Effect se nyt vaan jää. Mä oon miettinyt, että jotain muita pelejä, mitä mä voisin mahdollisesti niin aloittaa sitten Dark Soulsin jälkeen. Mä oon miettinyt, että mikäli se Dark Souls nyt onnistuu, se menee läpi sitten aikanaan, niin ehkä voitais ottaa Dark Souls 2. Se on niinku yksi vaihtoehto. Sitten toisena vaihtoehtona on myös, että tämä on oikeastaan vaihtoehto, se on oikeastaan peli, jonka mä tulen joskus vetämään. On tämä. Metal Gear Rising Revengeance. Se on niinku semmonen, mikä mä tulen joskus vetämään. Se ei, siitä ei oo niinku kahta sanaa. Se on niinku, se on listalla vaan odottamassa vuoroaan. Sitten niitten päälle mä silloin aikoinani puhun siitä F1-pelistä. Sen piti itse asiassa tulla jo, oliko toissa kesän. Se piti tulla jo silloin.
Sitten mä mietin viime kesääkin, mutta se vaan on vaan jäänyt ja jäänyt kauemmaksi ja kauemmaksi, mutta se... Ja mun oli tarkoitus sitä alun perin kuvata, aloittaa se tässä. Mä pelasinkin jo itse asiassa sitä jo, mutta kuvauskusia, siinä meni vähän niinku moti hetkellisesti. Wanna hear a little Nord wisdom? You don't really know a woman. These two aren't a problem anymore. Mutta siis, että siis mä tulen F1:stäkin tullaan joskus täällä pelaamaan. Se on sitten joskus. Sitten aikanaan. Tässä nyt katsotaan, että mitä mä saan aikaiseksi. Turpa kiinni. I hope it was important. Because it means you weren't here to defend him. The Silver Hand. They finally found enough courage to attack Jarvasker. We fought them off. But... the old man, Kotlak, he's dead. No, but they made off with all our fragments of Wuthrad. But you and I are going to reclaim them. We will bring the battle to their chief cap. There will be none left living to tell their stories. Only songs of Jorvaskr will be sung. We will avenge Kotlak, and they will know terror before the end. Eli siis katsotaas. No jahas. Eli siis nyt edes jatketaan. Mä oon miettinyt, että mistä nää kaatumiset johtuu. Mä nyt muutin vähän asetuksia OBS:ssä matalemmalle, että ehkä se niinku... Voisi yksinkertaisesti vaan olla, että mun prossu on vaan yksinkertaisesti... Tai sitten mun prossuja näytti se on vaan yksinkertaisesti niin jälkeen jääneitä, että tää vaan niinku... Se alkaa pikkuhiljaa lyödä sopimusta irti, mutta... Niin, nyt on pakko pärjätä sillä, että mä vaan lasken niitä asetuksia hieman kuvauksessa. Niin on ainakin mulla, tää on smoothimpaa, mutta teillä tulee näkymään valitettavasti 30 fpsllä. Se on valitettavaa. Mutta... Mihin mä jäinkään... Niin se... Niin, että siis homman nimihän tulee olemaan seuraavanlainen ainakin tässä mun YouTube-kanavan tulevaisuudessa. Että mä tulen jatkamaan videoiden tekoa aivan normaalilla tahdilla seuraavaan tämän kesän, aina tämän kesän tästä ja sitten seuraavan ihan niinku oikeastaan niinku tästä kesästä eteenpäin, ainakin täyden vuoden vielä tästä eteenpäin. Mutta sitten taas tullaankin sellaiseen esteeseen nimeltä... Tullaankin sellaiseen tilanteeseen, joudutaan kohtaamaan kuin meikäläisen asepalvelus. Eli siis se on mulla vuoden päästä edessä. Eli siis se tulee todennäköisesti niinku vähän niinku taklaamaan tää mun YouTubeen, vähän niinku YouTube-kanavan kanveesin noin vähintään puoleksi vuodeksi ainakin. Ehkä vuodeksi. Se on niinku ihan täys... fakta. Siinä aikana todennäköisesti ei tuo ainoatakaan videota. Hyvällä tuurilla ehkä. Ehkä niinku kahden käden sormilla laskettava videomäärä koko vuoden aikana. Se on niinku se absoluuttinen maksimi, minkä mä pystyisin niinku jollain tavalla edes sanomaan, mutta niin todennäköisesti on myös erittäin suuri todennäköisesti, että en pysty tehdä silloin sinä vuotena yhtään mitään. Sanotaan vaikka sillä, että se niinku saattaa ehkä pikkuisen hidastaa näitä Let's Playten etenemisiä. Mutta ei siinä. Pakkohan se jossain vaiheessa sekin on hoidettava. Toisaalta niin hoidetaan se saman tien. Sivarinhan minä en mene, se on meikäläisen niinku... Se on mulle semmonen niinku... Se on kirkossa kuulutettu murha. Mä niinku tää... Mikä sinä? Älä juokse karkuun! Noin. Ineksiin vai? Toivottavasti tää nyt ei rupee kaatuilemaan. Jos hyvä tuuri käy, niin tää saattaa korjata tän ongelman tässä näin. Että mikä mulla on tässä niinku pelin aikana latausruutujen kaatumisia. No niin, mä en valitettavasti pysty tehdä yhtään mitään. Se on vaan... Se on vika itse pelin koodissa. Jota mä oon ehkä vahingossa mennyt sörkkimään. Möröö mitä paskoille.
Olisiko sulla... Sulla ei ole rahaa. Olisiko sulla? On sulla. Ja. Miksi se olisikaan avattu tältä puolelta? Te periaatteessa mä voisin no-clipata siitä läpi ja se olisi sillä selvä, mutta mä en halua cheatata niin räikeästi. Tää on toiseksi viimeinen dunkku, mikä täällä on, ja no. Se tarkoittaa sitä, että tää on kohta läpi. Tai ainakin tämä questi. Questline. Aivan sama. Ai siellä ylhäällä oli vielä joku, tulepas tänne. Ehti lyödä vielä. Mä mietin vaan sitä, että niin onkohan sitten se Alduin sitten loppujen lopulta, kun sinnekin asti päästään, onkohan siinäkään enää mitään vastusta. Koska mä tiedän ne sen verran, että mulla on tässä semmonen modi, joka tekee draakkoneista vähän pahempia. Mutta mä vaan mietin sen, että onkohan niinku se Alduin on toiseksi pahin dragoni, mitä tästä pelistä löytyy. Legendary Dragon on ainoa, mikä on pahempi. Alduinilla on vaan enemmän resistejä, mutta Legendary Dragon tekee enemmän damage. Että mulla on semmonen modi, joka tekee vielä Alduinistakin pahemman. Niin että onkohan siinä niinku, oiskohan siinä viimein niinku semmonen haastetta. Se voi olla. Mutta mä en vielä... Oho. Toi me myydään. Mä en mene vielä kuuluttelemaan mitään, että joo, se loppupossi tulee olemaan eeppinen. En mä usko. Jotenkin musta tuntuu, että mä voin one-shottaan senkin. Sitten ollaan sillä, että... Niin... Miten meni näin omasta mielestä?